Moikka vaan kaikille, mun nimi on Ken ja mä halusin nyt tällä seuraavalla videolla näyttää, että kuinka paljon tää street workout sai nuoria innostumaan tossa yksi päivä, kun kävit treenailemassa, ja musta oli tosi siistiä nähdä, miten paljon nuoret tykkää ja on halua lähteä kokeilemaan ja näyttää omia taitojaan. Ja tästä tulee teille muutama pätkä, kun nuoret tekee, ja muutama pätkä meikäperästä. Superparkkiin ja subatkaa orskeete! Siinä oli muutamat pätkät ja iso kiitos kaikille, että jaksitte olla siinä katsomassa ja motivoimassa. Ja tosiaan Suomessa on vielä vähän näitä nuoria junnoja, jotka street workouttia tekee, ja olisi tosi siistiä, että täällä Suomessakin rupesi laji kasvaa, kun maailmalla tää laji on ihan huipussa, että nuoret tekee jo tätä 8-vuotiaatkin tuolla Virossa ja kovia äijiä. Ei muuta kuin tilaa kanava ja lisää tulossa. Moro!